No niin, pormestari Klaus. Kadonneita jälkiä pitkin me tehdään nyt päätehtäviä. Löysimme samat jalanjäljet vasemmasta kengästä rannalta mantereelle johtavan sillan eteläpuolelta. Mitähän me nyt mä en muista mihin tää on jäänyt. Etsimme lisää vinkkejä rannalta labyrinttirantaan päin, mutta emme löytäneet yhtään ja jäljet päättyivät vesirajaan. Sinne on helppo eksyä, ymmärräthän, joten se on melko mahdollista, ettemme ole huomanneet kaikkea. Mitähän meidän olisi pitänyt huomata? Jos haluat kokeilla, niin ole hyvä, mutta luulenpa, että et löydä mitään. Meidän pitää löytää jotakin vinkkejä jostain. Pitiköhän meidän löytää jotain vinkkejä jostakin, että kuka on tyyliin pöllinyt sen jonkun avaimen, millä sai noi Kultalehden portit auki tai jotain. Mä en muista yhtään. Siitä on nimittäin aikaa, kun mä teen näitä päätehtäviä, koska mä oon yrittänyt tehdä sivutehtäviä ensin. Ja sitten, että mä voin myöhemmin keskittyä päätehtäviin, niin mä oon koettanut hoitaa ensin sivutehtävät pois alta. Mutta nähtävästi meidän pitää nyt etsiä jotain ja nähtävästi me myös löydettiin joku rasia täältä. Just. Mä toivon, että meidän ei tarvitse tulla tänne enää. No niin. Wow, ei huono. Se on minun arkku. Mutta se on tyhjennetty ja tietenkin kaupungin avain on pois. Joo, eli meidän piti siis etsiä vinkkejä, että missä se on se kaupungin avain, jolla sai sen portin auki tänne Kultamäkien laaksoon. Eli meidän piti siitä etsiä vinkkejä. Ja me löydettiin toi rasia, jossa sen olisi pitänyt olla, mutta se ei ollut siellä se avain. Eli meidän pitää nyt etsiä lisää vinkkejä, että missä se voisi olla. Ja totta kai siis meidän pitää mennä takaisin tuonne. Oi, perkele. Voi vitruuna. Nyt mä oon jossain... Ei kauhea, voi... No niin, kasi sen tää pois. Ei jääty ikuisiksi ajoiksi sinne. Miksi täällä kasvaa sammalta täällä merivedessä? No niin, ja täältähän me nyt sitten törmätään kaikkeen. Niin, täältähän me nyt sitten löydetään tää salakuljettajien luola, jota meidän ei kyllä olisi pitänyt vielä aiemmin löytää, mutta kun mä teen niitä sivutehtäviä ensin, niin mä niissä jo vähän niin kuin tulin tänne, mutta nyt mä oletan, että tässä päätehtävässä niin mä en vielä niin kuin tunne näitä, että ketä nämä on. Jep. Mitä meidän pitäisi tehdä? Emme voi vain päästä sinua... Oikeasti, no niin, nyt. Emme voi vain päästä sinua menemään. Tämä on meidän salainen salakuljettajien luola, emmekä halua kenenkään löytävän sitä. Saatamme olla roistoja, mutta emme kidnappaajia. Miksi oikein hiipailet salaisessa luolassamme? Mitä meidän pitäisi vastata? Jos mä vastaan tän, niin ne ei ainakaan kerro mitään, niin mä sanon, että mä oon eksyksissä. Emme voi päästää sinua menemään nyt, kun olet löytänyt salaisen piilopaikkamme. Kuinka voimme luottaa siihen, että et paljasta meitä? Mä vastaan, että en minäkään tiedä. En tiedä yhtään, kuinka tämä ongelma ratkaistaan. Sinun olisi parempi keksiä hyvä ajatus, kuinka tämä saadaan hoidettua, tai sinun on jäätävä tänne luolaan ikuisiksi ajoiksi. Nyt tätä antaa mulle vaan koko ajan vähemmän vaihtoehtoja. Mä nyt vastaan, että ehkä sulla on jotain, jota mä haluan. Minulla saattaa olla jotain, ja mitä sellaista minulla mahdollisesti on, mitä haluat? En tosiaankaan voi kertoa sinulle. Sinulla taitaa olla kaupungin avain. Vastataan nyt tää. Kaupungin avainko? Luuletko todella, että minulla on se? Ehkä se on sinulla, kuka tietää. Kyllä se taitaa olla sulla. Syytätkö minua varastamisesta? Kuin olisin joku varas? Luuletko todella, että minulla on sen avain? No siis, kyllä... No siis. En ole aivan varma. Koska sinä näytät varkaalta. Koska sinulla on vain yksi jalka. Oi kauhea, siis ihan hirveä. Koska sinulla on vain yksi jalka. Oh. Syy pelkkiin vasempiin Mitä? Syy pelkkiin vasempiin jalanjälkiin on se, että minulla on vain yksi jalka. Annan sinulle avaimen ja
Niin se oli, okei, se oli siis ihan hyvä perustelu. Siellä oli vaan niinku tuon vasemman jalan kengänjäljet tuolla hiekassa, niin sen takia toi olikin ihan järkevä vastaus, joo. Annan sinulle avaimen ja päästään sinut menemään, jos lupaat olla kertomatta meistä kenellekään sovittu. Kyllä. Mistä mä oon saanut näin paljon kaikkea? Mulla on joku... Siis missä vaiheessa mä oon saanut jonkun tämmöisen ihmeen susitopiinkin? Tää on ihan sikahieno. Siis oikeesti. No niin, ei muuta kuin takaisin vaan. Okei, tästä ei päässytkään. Ei pääsi sittenkin. Kato, oh my god, herre myös. Näittekö te ton? Avoin, kiitos, että löysitte palautit tämän tärkeän avaimen. Katsotaan vaan, niin se avain onkin väärännetty. Kuinka sait avaimen takaisin? On fantastista, että saimme avaimen takaisin, mutta saanko kysyä jotakin? Emme koskaan onnistuneet löytämään avainta itse. Se herättää kysymyksen, että mistä löysit sen? Ai, tässä on niinku 3 vaihtoehtoa. Salakuljettajat salakuljettajien luolassa olivat ottaneet sen. Salakuljettajien luolassa on taas salakuljettaja hittolainen, mutta saimme kuitenkin avaimet takaisin. Kyllä. Nyt ymmärrän, mitä tapahtui. Joo, kiva. Oikeesti? Siis, hetkinen. Loppuuko se siihen vai tuliko mulla päätehtävä? Okei. Joo, mulla tuli päätehtävä nyt niinku muualle. Eli mulla ei ole enää asiaa sulle, Klaus. Heippa. Oikeesti, missä on Kalliolan maakunta? Apua. Siis se on oikeesti. Miksei siinä vaan voi lukea, että niinku viinitila tai Hopeametsä Aukionesteen ratsastuskeskus. Miksi pitää olla Kalliolan maakunta? Mä oon pelannut tätä peliä melkein 10 vuotta, eli siis 6. Ja mä en edelleenkään tiedä, missä on tommoset kaikki niinku Etelämeren eekkerit, Kalliolan maakunta, tämmöset. Ei mitään hajua. Arvelinkin löytäväni sinut täältä jostain. Teimme hienon läpimurron Juuson etsimisessä. Me ollaan siis jo se Morlandin suvun niin kuin salat nyt tavallaan käsitelty. Ja nyt meidän pitäisi seuraavaksi niin kuin etsiä, että missä Juuso on. Uumoille, että viestin mukaan Pimeyden ydin toimittaa Juuson hevosen jollakin rannalle näille main. Hevosta on vastaanottamassa Pimeyden ratsastaja, jonka nimi on Malumi tai jotain sellaista. Minulla on omat aavistukseni siitä, kuka voisi käyttää oistosolla nimeä. Pimeyden ratsastaja vie sitten hevosen jonnekin päin Kultamäkien laaksoa. Juuson hevonen on noudettava rannalta. Meidän on seurattava Pimeyden ratsastajaa ja otettava selvää, minne Juuson hevonen viedään. Joo, nyt on sen aika. Ajattelin, että voisit vahtia Etelärantaa Kultamäkien laaksossa aivan vähän matkan päässä rikkinäisestä sillasta, joka kulkee rotkon yli ja yhdistää rannan Kultamäkien metsään. Olen merkinnyt nämä paikat kauttaasi. Olemme lähettäneet muitakin ystäviä muihin paikkoihin Kultaisen tien varrella ja labyrinttirannan ympäristöön, jottei yksikään Pimeyden ratsastaja pääsisi huomaamatta meidän ohitsemme. Kiirehdi paikallesi, Feija, ja varo. Tämä on totisinta totta, ei peli. Aivan okei, täällä on nähtävästi joku klubikokous. Mutta mä teen nyt tehtäviä tässä. Tämän täytyy olla Aleksin tarkoittama paikka. Täältä näkyy koko ranta hyvin ja pensaat ovat hyviä piilopaikkoja. Mä en näe yhtäkään pensasta tässä. Nyt on aika piiloutua ja odottaa, mitä tapahtuu. Vaikka en näe Pimeyden ratsasta ja muut kertovat minulle, jos he näkevät jotain. Okei. On nätti puska. Mitään ei näy. Ja tässä siis varmaankin olisi tarkoitus olla joku ihmeen juttu, että me ns. Nähdään jotakin, mutta tämä nyt ei nähtävästi oikein toimi. Eiku nyt me nähdään jotain. Onko tämä se, missä se punahuppunen, oliko se Sabina, mitä meidän pitää lähteä seuraamaan? Se ei kyllä ollut Sabina niminen, se... Eiku toi on toi tyyppi! Ei Sabina, vaan toi tyyppi. Ei mitään hajua, mikä ton nimi oli. Ei niinku yhtään semmonen joukosta erottuvaisempi asu voisi tällä tyypillä olla. Sieltä tulee Juuson hevonen siis. Ja tulee tommosella pikkupaatilla. Onko se tullut tän koko veneen yli tommosella soutuveneellä? Varmaankin tässä kohtaa, missä mä oon, niin pitäisi olla joku iso puska, mutta tää ranta on päivittynyt sen jälkeen, kun nämä tehtävät on tehty ja... Mitä ihmettä? SSOn-tiimi ei oikein pysy mukana näissä omissa tehtävissään. Ei epäilystäkään, että se oli Juuson hevonen, joka annettiin Pimeyden ratsastajalle. Eli nyt mun pitää lähteä seuraamaan sitä
Niin mun pitää olla sen niinku silleen, että mä näen sen, mutta mä en saa jäädä liian kauas. Aha, ja nyt mä oon liian lähellä. Just. Ihan niinku se ei voisi kääntää päätään ympäri. Tää on kyllä niinku vähän taidotonta tämä meno. Tämmönen pieni maastovaellus tässä näin. Älä mene piin pataan. Pii on vielä paha. Piin pata on paha paikka. Sinne saattaa tippua. Sinne pataan. Siellä on tahmeaa limaa. Siellä on sammakon suolisto ja koiran kakkaa sekoitettuna. Ja sinne ei ole sit kiva tippua, niin sinne ei myöskään kannata mennä. Hei, voisiko nuo sydetsuorassut? Sydetsuorassut. Ihan niinku tuo ei näkisi. Me ollaan niinku avoimella alueella, vaan voi olla. Ihan niinku tuo ei niinku kuulista näkisi meitä. Joo, sinne hän menee. Pistääkö se tuohon avaimen tuohon lukkoon? Vai pysyykö tuo portti kiinni? Ei se avautuu. Wow. Ihanasti keikkuu toi tyyppi tossa. Vähän tolleen poikittain tolleen niinku tyn. Tuossa hevosen selässä. No mitä se nyt meni kiinni? Eihän se edes rukiinnut tätä uudestaan. Siis, miten tää lukko nyt on? Oh my god. Pimeyden ratsastaja katosi tiellä pohjoisen rautaportin jälkeen. Rautaportti on suljettu ja lukittu. Okei, mun pitää mennä siis nyt Aleksille kertomaan, että mitä me nähtiin. Missä se Aleks nyt olikaan? Siellä jossakin... Niin joo, tuolla. Ai niin, se jäi tänne. Miksi se jäi tänne? Miksei se tullut meidän kattonne rannalle? Eihän se täältä näe mitään. Sä näet tässä vaan tämmöisen pikkulätäkön, niin siis luuleeko sä, että ne tuolla tätä pikkupuroa tulee soutamaan se hevosen kanssa? Sinä näit pimeyden ratsastajan. No niin, minäpä kerron sinulle, Aleks, mitä minä näin, mutta minua vähän... Oispa tommonen satulahuopa, missä ois, tiedätkö, niinku tolleen lehtiä. Koska toi näyttää ihan sikahienolta, jos niinku tää ois tässä niinku yhtenäinen satulahuopa. Niin se olisi ihan sikahieno. Okei, Feija, hyvää työtä. Pimeyden ratsastaja siis vei Juuson hevosen pohjoisen rautaportin taakse. Miksi he veivät Juuson hevosen sinne? Nämä ovat kysymyksiä, joihin emme koskaan saa vastausta, jos emme pääse portista sisään jollain tavalla. Onko ehdotuksia? Soitetaan poliisit. Pitäisiköhän meidän kysyä vanhalta Jasperukolta, tietääkö hän? Hän ei ole poliisi. Tietääkö hän, mitä portin takana on piilossa? Ja jos hän ei tiedä, kuinka sen läpi pääsee, voimme kysyä pormestari Klausilta kaupungin avainta. Hyvin hoksattu. Ai niin, siis miksei me vaan haeta sitä kaupungin avainta? Siis mitä? Excuse me? Jasper asuu aivan tässä lähellä, nähdään hänen luona. Mä tiedän, siis taas tää niinku olettaa, että mä en olisi niinku täällä jo aiemmin käynyt. Juu, mennään ensimmäistä kertaa tapaamaan Jasper. Mä oon täällä kuulemaan, Jasper on ihan mun best friend jo. Me ollaan aivan ikibestikset. Eikö niin, Jasper? Mihin se nyt jäi se yksi? Hei Alex, nyt äkkiä. Ei oo aikaa jammailla siellä. Tää ei oo mikään kevyt maastoreissu. Maastolenkki ei oo tämä. No niin, tietääkö Jasperi jotain? Haluatko tietää, mitä pohjoisen rautaportin takana on? No niin, nuoriso. Siitä on pitkä aika, kun on viimeksi käynyt. Yritän parhaani. No niin, sepä hyvä. Vanha mies ja muistot. Ei auta. Siitä oli 20 vuotta, kun olen viimeksi astunut sisään pohjoisesta rautaportissa. He avasivat sen aina keväisin, kuten Eteläportinkin, jos muistan oikein. Mutta mitä olen kuullut, niin he ovat lukineet sen vuosia sitten, eivätkä ole avanneet sitä sen jälkeen. Outoa, mutta totta. Alueportin takana se on kiva alue ihan oikeasti. On vai? Katsotaanpas, siellä on metsä ja kaunis kesämökki. Tie, joka vei vanhaan linnoitukseen. Se oli todella vaikuttava. Kesämökin omistajat olivat pormestari Klaus ja hänen hurmaava vaimonsa. En muista hänen nimeä, se oli ihanaa aikaa. Muistan meidän syöneen kurpitsa jäätävää porstuassa kesäisin. Elikkä siis Jasper muistelee, siellä rautaportin takana oli niinku joku ihana metsä ja kesämökki, mutta sehän on nyt muuttunut siis Patalan suoksi. Ok. Näyttää siltä. Ok. Feija, sinun ratsasta Länsiniemen kalastajakylään juttelemaan Klausin kanssa. Kysy häneltä hänen kesämökistä ja vaimosta. Kysy myös, voimmeko lainata kaupungin avainta pohjoisen rautaportin avaamiseen. No minäpä kysyn. Alex, tekstaa mulle, jos sä näet siellä portilla ketään. Oikeasti.
tekstaa tai soita, jos siitä menee joku läpi. Eikö niin? Alex, kuuliks sä, bro? Frozen Melody vaikuttaa innottomalta ja kyllästyneeltä. Uudista asioita vie. Ostetaan mun hevoselle heppalelu. Perkelee. Onko tämä se, mitä minä saan siitä, että sinä sait heppaleluja? Kiitos. Hei, koitetaan nyt tehdä se boosti. Katsotaan, miten menee. Oi, virus. Ui, menipä hyvin. Uudestaan. Pitäis niinku hypätä tuohon tolppaan. No voi, kun meni hyvin, joo. Tosi hyvin meni. Jep, hieno boosti tuli. Niinkö? No, niin. Haluatko tietää enemmän kesämökistäni ja vaimostani? Joo, kuka sun vaimo on? Onko se minä? Komi? Tiedätkö mitä? Muistin juuri jotain, mitä minun täytyy tehdä. En myös yhtäkkiä pysty muistamaan yhtään mitään. Pitää mennä, mut heippa. Aikuinen mies. Mitä? Okei, silloin nyt... Hei. Sulla on selkeästi jotain nyt, mistä sä et halua puhua. Kuka siellä asuu? Sait minut kiinni, Feija. Olipa typerää minulta ajatella, että päihittäisin sinut ja hevosen. Oli kyllä, joo. No joo, et voi paeta menneisyyttä, joten voin ihan hyvin kertoa sinulle kaiken. Vaimoni ja minä olimme niin onnellisia yhdessä ja meillä oli ihana kesämökki vuorilla pohjoisen rautaportin takana. Mutta vaimoni kiinnostui kaikenlaisesta hokkuspokkushommasta ja hän alkoi uuttaa outoja taikajuomia. Huolestuin hänestä kovasti. Viimeinkin eräänä päivänä palatessani huomasin, että kaunis vuoristojärvemme oli muuttunut pimeäksi suoksi ja vaimoni oli muuttunut ilkeäksi noidaksi. Eli Pii on sun vaimo! Okei, kiva kun siis mä en muista näitä yhtään niinku... Niin, tulee tämmösiä kivoja pelitietoja yllätyksiä. En pystynyt tekemään enää mitään hänen hyväkseen. Hän on ollut tähän päivän saakka täysin uppoutunut taikajuomien ja noituuden maailmaan. Se särkee sydämeni varmasti. Haluat siis tavata hänet. Okei. Let's go to talk to P. Moi Alex, mulla on se avain. Ei kiinnosta nähtävästi, selvä. Minäpäs avaan tämän portin. Onks sitten ratsasta pois ja yritä löytää noita? Olen kanssasi samaa mieltä, että noidalla ja pimeyden ratsastajalla on jotain huonoja aikeita Juuson hevosraukan päänmenoksi. Olen varma, että hän voi auttaa meitä löytämään Juuson, mutta olen varovainen. Minä jään vahtimaan porttia ja olen täällä, jos tarvitset apua. Nössö. Ui kauhea. Juu. Hei. Siis täällähän saa ihan sikahienoja klubikuvia muuten. Mitäs Pii sanoo meille? Pii taitaa sanoa, että painu pöllyyn siitä. Aha, abracadabra. Abracadabra, abraunan. Luuletko pystyväsi vain kävellä tänne ja saada minut puhumaan käskemällä? Haha, sinä ja vasta hassu olet sinä, joo. Minä taidan Minä taidan muuttaa sinut ja hassun hevosesi opettaaksesi teille läksyn. Niin nytkö musta tulee sammakko? Eikö sä tee musta sammakkoa? Älä tee musta sammakkoa. Pii. Ei. Ei. Ei tee. Siis musta tuli sammakko ja mun hevosesta keppihevonen. Loitsu on murrettu, on selvää, ettei Pii ole juttutuulella. Joo, oikeestikko. Alex, sinutko muutettiin sammakoksi? Hups! Ai hups! Pormestarin vaimo on siis oikeasti piinoita eikä ilmeisestikään olekaan haukas tekemään yhteistyötä. No way, mä huomasin jo. Hän pitää Juuson hevosta suuressa häkissä. Meidän on tehtävä jotain. Linda on fiksu, hyvin koulutettu ja tällä alueella ja ratsastuskeskuksen lähellä. Ratsasta kysymään Lindalta ehdotuksia, mitä voisimme tehdä. Linda? Mitäs Linda? Voi että ihana peliään. Hei Feija, minulla on nyt paljon juttuja meneillään, mutta jos sanot, että se on todella tärkeä auto, sinua varmasti. Sitä varten ystävät ovat. Mut muunnettiin sammakoksi. Ok, ymmärrän. Sinun pitää saada se noita Pii tapaamaan sinut. Klaus Raukan vaimo on muuttunut noidaksi. Toivottavasti löydämme tavan palauttaa Piin mukavaksi naiseksi, joka hän aiemmin oli. Niin lopeta se pyöriminen siinä tuolilla. No enpä tiedä. Meidän pitää varmaan vähän tutkia asiaa ja se tarkoittaa kirjastoa. Piinitilalla on fantastinen kirjasto. Olen viettänyt siellä monia tunteja ja hautautuneena jännittäviin kirjoihin. Tulee mennään heti. Aleksi jäi sinne, kuule, mä voin kertoa mihin Aleksi jäi. Aleksi jäi vahtimaan semmoista rautaporttia, joka vie sinne noidanpadalle. Ja se noita siis, se on se noita, joka muutti sammakoksi se Pii. Niin se muuttaa Aleksin aurinkokekoksi. Ja sitten se Tina purkista tekee semmoisen säilykeastian. Ja sitten Alex aikoo syöttää ne
sen tinapurkin niille susille siellä. Niin, niissä on. Okei. Okay. Ei selkeästi kiinnostanut mun fantasiat. Mitä mieltä sinä olet? Melko uskomatonta, eikö vaan? Todella hyvä kirjasto täynnä vuosisatojen ajalta kerättyä tietoa. Voit lähes tuntea kirjojen kehuskelevan toisilleen kaikesta viisaudesta ja juonivan, kuinka tämän tiedon saisi pakautettua mieleesi. Niin paljon luettavaa niin vähän aikaa. Joo, oota vaan, kun sä pääset sinne, mikä se on se Marian linnoitus, jossa on, niin siellä ei löydy mitään muuta kuin kirjoja. Meidän on löydettävä oikeat kirjat löytääksemme oikean vastauksen, niin kuin vastauksen siihen, kuinka meidän on löydettävä oikeat kirjat löytääksemme vastauksen siihen, kuinka noita muutetaan takaisin vanhaksi kiltiksi itsekseen. Tai vähintään saada hänet kertomaan sinulle totuus. Minä istun täällä katselemassa noita peliaa. Etsi kirjastosta noitia käsitteleviä kirjoja, jos löydät yhtään tuonne tänne. Totta kai. Totta kai, ei kun vaan etitä. Oi, okei. Okay. Eli siis just. Me annetaan Lindalle 8 kirjaa luettavaksi. Eikö siinä? No niin, istu alas ja luen 4 Lindan antamaa kirjaa. Eli mä luen puolet ja Linda puolet. Okei. Okay. Siis. Mä en tiedä, onko mä ainoa, mutta mä en tykkää siitä, että SS on lisännyt tämän välilyöntijutun tähän, koska se vie vähän niinku tämän koko tämmöisen odotustehtävän idean, toi minipeli välilyöntijuttu. Että kun ennen tämä peli oli, että tässä oikeasti niinku tuli tunteita, ja noi oli oikeasti nuo tommoset odotustehtävät niin osa sitä. Mutta nyt kun siinä on se välilyöntipainike, niin siis se on se koko juttu mennyttä, ei siinä ole enää mitään järkeä. Kiitos avustasi, löysit hyödyllistä tietoa. Ja sama homma näissä violeteissa raseissa, näissä, mitä voi niinku loputtomiin vetää. Niin mä en ymmärrä niitä. Siis joo, kiva, niinku silleen käytännöllinen. Mutta se vie ton koko päivittäisen juttujen idean. Niin se niinku ärsyttää mua. Haukotus. Hei Feija. Taisin torkahtaa lukiessa. Ei olisi ensimmäinen kerta. Joo, kiva homma. Hei, tuolla on tähti. Hups, sori, taisin taas torkahtaa. No niin, just. Torku vaan. Minä haen tuon tähän. Löysin tämän. Tarinan mukaan on olemassa tietynlainen kultainen omena, jossa on jonkinlaisia ilkeään noitaan vaikuttavia taikavoimia. Nämä omenat kasvavat erityisissä puissa ja vain kerran vuodessa. Tarinan mukaan omena muuttaa ilkeät noidat takaisin kilteiksi ihmisiksi ja että ne ovat myös voimakkaita aseita niitäkin noitia vastaan, jotka ovat vuosisatojen ajan yrittäneet kaikensa tuhotakseen nämä puut. Joka tapauksessa, jos löydämmekin tämän harvinaisen omenan, niin kuinka saisimme hänet syömään sen. Näin Linda tiedä. No, toinen tarina kertoo, että mitä julmempi noita, sitä vaikeampaa hänellä on vastuussa kultaisen omenan syöntiä, kun sitä tarjotaan hänelle. Todella suuressa julmuudessaan jotain, joka muodostaa vastustamattoman himon omenoita kohtaan. Jotkut uskovat, että omena vain laukaisee noitien sisäisen halun tehdä hyvää vuosien pahuuden jälkeen. Julma noita haluaa jatkaa ilkeyksiään eikä halua tulla vapautetuksi, mutta he eivät voi vastustaa kultaista omenaa, kun sitä tarjoaa joku, jolla on puhdas sielu. Hyvä kysymys. Mistä mä mukaan kysyin? Noidat ovat tuhonneet kaikki tunnetut kultaomenapuut, mutta uskon, että yksi on saattanut selviytyä. Ahaa, olet siis poiminut kultaisen omenan omenatarhasta aivan vasta. Olen pahoillani, mutta en usko, että se oli oikeanlainen omena. On olemassa kultaomenoita ja kultaisia omenoita. Mutta kuuntele, Variksen pelättimen mäellä Kultamäkien laaksossa pidetään joka vuosi perinteinen kilpailu. Haaste on poimia vuoden ensimmäisen omenan vanhasta puusta Variksen pelättimen mäeltä ja tuoda se takaisin maaliviivalle. Muutama vuosi sitten Alex osallistui kilpailun oudoissa olosuhteissa. Siitä lähtien koko alue on ollut suljettu eikä kilpailuja ole pidetty. Mielestäni meidän pitäisi jutella tästä Alexille. Voisitko viedä minut hänen luo? No, selvä. Hienoa, kerro minulle, kun olet valmis. Mun mielestä tässä oli jo aika paljon nyt tehtävää. Ja kaikenlaista höpötystä. Että tästä saa jo kyllä jonkunlaista kontenttia tehtyä. Kiitos kun katsoit. Näkemiin.